Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirtäjoher. Ja jälleen kerran on aika katsoa, mitä kivaa olemme saaneet Kiinasta. Ja tänäänhän tosiaan posti toi meille sitten alle 3 euroa posteineen maksaneen auton tupakan sytyttimen laturin. Eli siinä laturissa on 2 USB-paikkaa, 3,1 ampeeria on ulostulot. Se on todennäköisesti yhteisluku, eli ei silleen, että molemmista tulee 3,1, vaan se on yhteensä. Mutta siis kuitenkin, jos sä lataat yhtä puhelinta, niin aivan varmasti tulee suhteellisen nopeasti ladattua. Ja sitten yläosassa onpi näyttö. Ja näyttöhän tosiaan kertoo auton akun voltit. Sitten se kertoo ladattavan laitteen sen ampeerin, aika paljonko sinne tosiaan menee sitten ampeereja. Ja sitten tämän lisäksi se kertoo vielä auton lämpötilan. Eli tämähän on siitä kätevä, jos on vanhempi auto. Niin kuin meikäläisellä on vähän vanhempi auto, niin siinä ei ole esim. Niin kuin jo USB-paikkoja entuudestaan. Ei ole sisälämpömittaria, ei ole ulkolämpömittaria. Niin tämä on silleen kiva, jos haluaa tietää auton sisälämpötilan. Sitä varten mä tämän periaatteessa hommasin. Sitten toki nythän tässä on se etuna, että nyt voidaan ladata sitten puhelinta ja voidaan ladata vauhdilla kanssa. Niin kun, jos vaan puhelin tukee, niin voidaan tosiaan mennä aika kovaa vauhtia. Ja sitten tietenkin mulla oli tuossa viime vuonna kävi silleen, että akku pääsi loppumaan autosta. Ja sitten siinä on aina se, että kun auto ei käynnisty, niin siinä on se, että onko siinä akku mennyt, onko siinä startti mennyt vai jotain muuta. Niin tässähän suoraan näkee sitten saman tien ne voltit, että autohan tosiaan vaatii sen 10 volttia, että se käynnistyy. Niin tällä pystyy sen hyvin katsomaan. Mun autossa se on vaan huono puoli nyt siinä se, että mun tupakan sytyttimeen tulee virta koko ajan, vaikka ei ole avaimet virtalukossa ja näin poispäin. Eli silloinhan tää kuluttaa koko ajan akusta tehoa. Olikohan se mistähän mä sen edes muuten luin? Se ei mennä lue tässä. Mut muistelisin, että se oli 0,1 ampeeria kuluttaa koko ajan tämä virtaa. Eli kyllähän se nyt niinku pysyy hyvinkin pari päivää, jos auto on käyttämättä, menetään siinä kiinni ja tässä on koko joku lukema, niin ei se sun akkua niinku tyhjäksi vedä siinä. Mutta sitten jos se vähän pidempään on autossa kiinni tai se on tyhjänä, se sun auton akku ja vähän muutenkin, niin sitten tämä saattaa hyvinkin kuluttaa sen loppuun, jos sun tupakan sytyttimeen tulee koko ajan virta. Testasin 2 eri autossa ja tosiaan toisessa autossa, niin tupakan sytyttimeen ei tule virtaa koko aika ja tässä mun omassa niin tulee. Eli parashan tämä on tosiaan niille, joilla niin kuin ei tule sinne virtaan, niin ne voivat tosiaan pitää tämän siitä kiinni, mutta itse joudun tosiaan tänä ottaa irti ja pistään takaisin sitten, että hienosti kädenliikkeet menivät väärään suuntaan, mutta ei sillä mitään väliä. Ja tosiaan sitten joku ihmettelee, että miksi tällä hetkellä nämä paketit tulevat tälleen, että mä vaan nostan ne sivusta, niin se johtuu tosiaan nyt siitä, kun tässä ollaan niin kuin suunniteltu toista tuotantokautta ja useamman viikon ajan, ja kun on tullut paketti, niin mä oon avannut sen paketin ja katsonut, mitä siellä paketissa on, että mä tiedän, mitä mä arvostelen sitten niin kuin videolla. Niin sitten siinä tietenkin ne paketit on niin kuin lentänyt pois. Et toki tuossa varmaan tämän kauden loppupuolella mennään taas siihen, että se on suoraan siitä paketista, mä avaan sen. Mutta toisaalta eihän se nyt ketään hyödytä se, että mä avaan tässä, tai siis ainakaan mitään kauheata lisäarvoa siis anna, se, että mä avaan tässä jotain paperipussia. Tää kaikki, siis mä sanon kyllä erikseen, jos on tullut niin kuin paremmissa paketeissa, mutta useimmiten nämä on tosiaan siis muovipusseissa tullut, ettei sen ihmeellisemmin. Mutta tosiaan, mennäänpä sitten testaamaan tai näyttämään teille, että miltä tämä näyttää ihan autossa. Eli auto on nyt tosiaan käynnissä, ja sitten laitetaan vielä oikein päin tämä tonne noin, eli näin päin. Auto on käynnissä. Ja sieltä ensimmäisenä tulee tosiaan voltit, eli nyt 14,2 mennään, 14,1 tosiaan, eli kun auto on käynnissä, niin akussa pitäisikin olla jotain about tällaista, aina sinne 15 saakka. Sitten tulee tosiaan amperit, eli 10 sekunnin välein tosiaan vaihtuu tämä tieto, ja nyt tällä hetkellä, kun meillä ei ole tosiaan tuossa mitään kiinni, niin sehän näyttää sen nollana. Ja sitten sieltä tulee tosiaan, että 17,4 astetta. Se on muuten aika kovaa, toki mä oon ajanut tässä nyt suhteellisen pitkään autolla, että ei yhtään yllätä, että tulee 17,4. Mutta tosiaan ulkonahan on miinus 15, että se on ihan hyvä tämmöiseltä ei-ilmastoituuta autolta, että siis lähtee sen verran.
Ja tosiaan kokeilin vielä ihan huvikseni sitäkin, että tuossa painelin tuota kaasua pohjassa ja katsoin, että nouseeko toi voltit tuosta yhtään se ylöspäin, mutta eipä ne nouse siinä niin, että pysyy siinä samassa luvussa. Mutta kertoo vähän siitä, että akku on hyvässä kunnossa ja tosiaan kun auton sammuttaa, niin jää reilusti yli 10. Ja vielä lähikuva tosiaan tässä, eli tosiaan käy sekä 12 että 24 volttisia, eli myös niinku rekkaa voi tunkea tän kiinni. Sitten tosiaan ulos tuo sitä 5 wattista ja 3,1 ampeerista. Ja tosiaan sen verran mä kävin lukasemassa, että siinä kyllä sanottaisiin, että taisi tupla 3,1 ampeeria. Eli ehkä nähtävästi molempiin voi sitten laittaa sen. Tai ei, eihän se voi pitää paikkansa. Niin, eli se tarkoittaa varmaan, että molemmissa kummasta tahansa voi ottaa 3,1, mutta yhteensä on maksimi, koska tosiaan tuossa kun katsoo tuota sivua, niin siellä lukee tosiaan, että se näyttää sen amperilukemat aina 0,1 ampeerista 3,1. Eli jos sulla on tosiaan 3,1 ampeerista laitetta kiinni, niin sehän ei voi näyttää 6,2, vaan se näyttää 3,1. Ja 10 sekunnin välein se tosiaan vaihtaa niitä automaattisesti. Ja tässähän on automaattinen virran katkaisukin sitten, että jos tulee joku jännitevuoto tai jotain, niin ei käy autolle huonosti. Ja näin sisällä taas, eli hyvin toimii laite. Tämähän on tietenkin vaan ne, keillä on tosiaan vanhempi auto, niin ehkä enempi suuri hyöty, tai sitten jos on paljon ladattavia laitteita, tarvitset sun nykyisen USB-porttilaajennusta, niin tämä toimii siinä kanssa. Eli tosi kiva, ja kun tosiaan vaan alle 3 € posteineen, niin erittäin hyvä ostos kyllä, jos on vaan tarvetta tällaiselle. Toi lämpötilan tietäminen, onko sillä nyt niin kauheasti väliä autossa, onhan se nyt kiva semmonen nippeliominaisuus. Mutta tosiaan varsinkin toi, että näkee, että milloin akku on hyytymässä, niin siihen tosi hyvä. Mutta tällainen video tosiaan tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte ja ensi viikolla taas sitten uusi esine Kiinasta. Kiitoksia, näkemiin.